ohjelmia, niin aika monestihan se kuntapuolella tehdään niin, että ensimmäisenä lykätään investointeja, ja niin on tehty täälläkin. Ja tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on vähän niin kuin useampia kohteita, jossa se kiinteistöelinkaari on vähintäänkin lopussa, ellei jo mennyt. Ja siihen kategoriaan kuuluu sekä Kunnantalo, Nättepori ja Valtarista varmasti niin kuin osa. Ja nyt se on tietenkin, että miten me tämä hallitusti tämä kokonaisuus tästä niin kuin hoidetaan, että niitä ei voi kaikkia räsäyttää kerralla. Ja sitten tähän kuuluu vielä tietenkin myöskin se, että tuo ranta-alue kaikkinensa, missä kunnanvirasto ja sitten myöskin Nättepori sijaitsee, niin se on tosi arvokasta ja varmasti sekä niin kuin maisemallisesti että kaikille kuntalaisille semmoinen mieluisa ja tärkeä paikka. Me ollaan nyt kunnanhallituksessa sitä linjattu sen suuntaisesti, että me päästään semmoiseen ratkaisuun, että me käynnistetään siitä tämmöinen suunnittelukilpailu, jossa sitten katsotaan ei niinkään, että tarkalleen ottaen mikä kiinteistö minnekin, vaan sitä, että mitä toimintoja sinne ranta-alueelle tulee. Näen itse, että ensinnäkin se on tietenkin kulttuurihistoriallisesti tosi merkittävä paikka, koska siinä on vanha hamina ja kirkko ja niin edespäin. Ja toisaalta sitten se on ollut kautta historian semmoinen niin kuin julkisen palvelun paikka ja vähän niin kuin kaikkien paikka. Ja kyllä meidän sitä pitää pystyä kunnioittamaan, mutta sitten toisaalta myöskin niin se on hyvin houkutteleva asuinrakentamisen näkökulmasta. Ja uskon kyllä siihen, että hyvin suunniteltuna niin kaikki ne asiat, mitä äsken tuossa mainitsin, niin kyllä yhteen rantaan mahtuupi. Mutta se, että millä tapaa sitä lähdetään niin kuin katsomaan, niin ensinnä se suunnittelukilpailun kautta katsotaan, että minkälaisia vaihtoehtoja on, ja sitten aletaan miettimään, että mitä niistä sitten toteutetaan. Mutta on hyvä katsoa sitä ja ehkä sitten laajentaa sitä suunnittelukilpailua koskemaan vähän laajemminkin sitä, että miten me pystytään niin kuin hyvällä tavalla hyödyntämään vesistöä, mikä tuossa vieressä on. Ja kyllähän tähän kylänraitillekin niin kuin pikkusesta katsetta on syytä kääntää. Eli niin kuin tuossa on torilla tietynlaisia suunnitelmia, mitä sille voidaan tehdä, ja parikin isompaa rakennushanketta on, ei niinkään kunnan, vaan niin kuin muiden yksityisten toimesta tulossa, ja se on tosi tärkeä asia kaikkinensa. Samoin kuin on nuo investoinnit, jotka liittyy tiestöön, ja ensimmäisenä tietenkin turvallisuuteen, eli nuo pyörätie ja muut ratkaisut on, mutta että varmaan Eeliksi, kun on kuultavana täällä, oliko se maaliskuussa, niin pystyy sitten kertomaan siitä, että minkälaisia suunnitelmia, että kärkeen lähdetään sillä käytännössä, miten saadaan turvalliset koulutiet. Et meillä on ehkä tuon kevyen liikenteen väylästön ja valaistuksenkin osalta niin rakennettu palasina, ja siellä tahtoo olla, että siellä on pyöräteitä ja muita, jotka vähän niin kuin alkaa hyvin, mutta päättyy sitten vähän onnettomasti, sanotaanko näin. Kiitos Marjukka. No sitten avataan seuraava aihe, eli tuulivoima ja tuulimyllyt. Ja tästähän on paljon Iissä keskusteltu toki, mutta ajattelin, että keskustellaan nyt vielä kerran ja kysynkin, että onko Iihin suunnitteilla uusia tuulimyllyjä ja miten tämä ansaintalogiikka nyt toimii, että miten kunta voisi hyötyä niistä parhaiten ja mitä tuloa me saadaan niistä tuulimyllyistä? No ensinnäkin niin kuin varmaan kaikki täällä olijat ja siellä linjojen päässäkin olijat tietää, niin me ollaan yksi Suomen tuulivoimavaltaisimmista kunnista ja oltu niin kuin myöskin etujoukoissa tekemässä niitä, eli tiedetään myöskin kokemuksesta, että mitä se tuulivoima tuo ja sitten myöskin, että mitä se ehkä sitten estää ja mitä myöskin haittavaikutuksia siitä on. Ja minusta on hyvä, että niistä asioista keskustellaan. Ja näkisin itse, että noin niin kuin energian tuotannon kannalta niin on tosi tärkeää, että meillä on uusiutuvaa, semmoista tulevaisuuden energiatuotantoa. Ja meillä on sillä tavalla vastuullisesti, että meillä on myöskin sitä säätövoimaa, että ei pelkästään sitä tuulesta tai säästä riippuvaa tuulivoimaa. Ja koska se meidän säätövoimahan liittyy sitten taas tuohon vesistöön, jonka tietenkin sitten käytöstä voidaan olla siitäkin kahta mieltä, mutta tässä maailmantilanteessa, jossa mietitään tämä energiatilannetta, niin se on tosi tärkeää, että meillä on vesivoimaa myöskin. No, tämä ikuisuuskysymys, mistä käydään, että Iin osalta, niin me tällä alueella, Iin kunnan alueella tuotetaan 10 kertaa enemmän sähköä kuin mitä tällä alueella kulutetaan.
Ja se on tietenkin tosi tärkeä asia niin kuin noin tulevaisuuden kannalta, ja sitten se myöskin, että me ei pelkästään olla niin kuin tuotantopaikka, vaan miten me voidaan hyötyä siitä jatkojalostuksesta ja sitä kautta saada sekä niin kuin euroja että työpaikkoja tälle alueelle. Ja siinä niin kuin on olennaisen tärkeää, että miten nämä vetykuviot ja varastointikuviot tulee onnistumaan, ja meidän kannalta on tietenkin hyvä, että esimerkiksi se vetyputki, mitä suunnitellaan, niin se tulee kulkemaan tästä kuitenkin niin kuin ikään kuin ohi, jolloin se meidän niin kuin liittyminen siihen on hyvinkin mahdollista, ja sitä rakennetaan kuitenkin pätkissä, eli toivotaan, että saataisiin pysähtymään se joku vaihe tähän kohti, niin se potentiaalisesti olisi meille niin kuin hyvä asia. Mutta se, mitä sitten on tullut varsinkin nyt energiaan ja meidän energiayhtiöhinnoittelu, joka on niin kuin pitkällä aikajänteellä, niin se on ollut hyvinkin edullinen, jopa poikkeuksellisen edullinen. Ja nyt kun tämä sähkön hinta markkinoilla nousi rajusti, niin kuin tiedetään loppuvuodesta, ja ihan ensimmäisiä tämän vuodenkin tammikuussa oltiin vielä aika korkealla, niin tarkoitti myöskin sitä, että meidän energiayhtiö ei valitettavasti vielä saa tästä sähkön tuotannosta, mitä meidän alueella on, niin kovin oikeastaan niin kuin muuta kuin sen vesivoimaosuuden. Eli meidän energiayhtiö ei ole mukana niissä tuulivoimasysteemeissä, mitä tämän kunnan alueella on, muutamaa pientä poikkeusta lukuun ottamatta. Vaan se energiahankinta tulee sitten osin tuolta sähkömarkkinoilta, jolloin me ollaan riippuvaisia sen sähkömarkkinan hinnoittelusta. Ja siinä vaiheessa, kun Olkiluoto ehkä joskus mahdollisesti lähtee käyntiin, tähän koko ajan tuntuu, että siirtyy, niin I-Energialla on sinne omistusta ja sitten myöskin tuohon Lestijärven isoon tuulipuistoon. Ja siinä vaiheessa, kun ne lähtee käyntiin, niin silloin se meidän niin kuin energian hankinta on täysin omavarainen, jolloin sitten me ei olla enää sitä sähkömarkkinahinnoittelusta riippuvaisia. Jolloin sitten potentiaalisesti myöskin tämmöiset ikävät piikit, mikä nyt oli poikkeuksellinen, niin pystytään välttämään. Mutta totta oli se, että loppuvuodesta niin I-Energia teki pahasti negatiivista tulosta, ja ei me voida niin kuin myöskään yhden yhtiön toimesta tehdä pitkään sellaista, jolloin niin kuin se hinnoittelu oli pakko korjata ylöspäin. Ja nythän sitä on korjattu myöskin sitten välittömästi, kun oli mahdollista, niin myöskin takaisin alaspäin, että sillä tavalla ollaan niin kuin hyvällä tasolla. No, tähän energiapuoleen liittyy myöskin se, että nyt on aika paljon tämmöisiä niin kuin erilaisia aurinkoenergiasysteemejä liikenteessä, ja meilläkin on kattelussa nyt sitten paikkoja, että mihin me semmoista saataisiin, ja toivotaan, että sitä kautta saadaan myöskin luotua semmoisia niin kuin tavallaan alueellisia energiatuotantokokonaisuuksia, jotka olisi sitten näiden varassa, jolloin sitten hinnoittelussakin päästään alaspäin. Mutta tuulivoiman osalta, niin kyllä se on niin kuin merkittävä meille sitten, ei suoraan se energiatuotannon kautta, energian kautta, mutta verotuloissa se on käytännössä semmoinen 1,5 miljoonaa vuodessa tällä hetkelläkin, ja jos ja kun ne, mitkä on suunnitteilla, tuulivoimamyllyt jossakin vaiheessa tulee, niin se käytännössä tuplaantuu vähintäänkin se verotulo, ja sitten 2 miljoonan tai 1 miljoonan verran voidaan laskea, että sitä tulee vuokratuottoja eri maanomistajille, joista yksi on kunta, mutta oikeastaan voittopuolisesti muut. Eli sillä tavalla sillä on merkitystä, ja tietyllä tapaa laskennallisesti niin semmoinen noin 80 työpaikkaa tulee tuulivoiman kerrannaisvaikutuksena tälle alueelle. Että se ei ole niin kuin pieni se vaikutus meille. Ja kyllä niihin esimerkiksi takavuosina tehtyihin talouden tasapainottamisohjelmiin niin on laskettu mukaan se, että ne tuulivoimasuunnitelmat, mitä on, niin tehdään. Mutta se, että tuulivoima on hyvää, mutta se ei sovi kaikkialle. Eli meillä täytyy myöskin olla niitä alueita ja uskaltaa tehdä niitä valintoja, että minne alueelle tehdään tuulivoimaa, ja mieluummin tehdään sinne sitten reilusti. Ja sitten taas on niitä alueita, joissa ei ole tuulivoimaa, jotka sitten ehkä tämmöisen virkistäytymisen ja matkailun ja myöskin niin kuin asumisen näkökulmasta sitten on sitten vähän erilaisia. Että se tuulivoima kuitenkin aina estää joitakin asioita. Tokikin sitten, jos me mennään jonnekin Eurooppaan ja katsotaan, niin siellä ei ole mitään tämmöisiä 2 kilometrin rajoja, ja siellä on kuitenkin ollut kymmeniä vuosia tuulivoimaa, että siellä saattaa olla jopa näitä elinkaarensa loppupäässä olevia tuulivoimaloita, niin on ihan niin kuin esimerkiksi maatilan kyljessä kiinni. Ja tuossa viime kesänä olin yhdessä ratsastuskilpailussa tuomarina, ja siellä oli kuitenkin hevosia 100 määrin, niin siinä tien toisella puolella oli tämmöinen tosi iso tuulivoimapuisto. Että nämä on aina vähän semmoisia myöskin tottumiskysymyksiä,
ja myöskin sitten niin kuin suhtautumiskysymykset, miten niistä ajatellaan. Nämä on aina vähän semmoisia myöskin tottumiskysymyksiä. Kyllä, kiitoksia Marjukka. Sitten hyvinvointialue aloitti toimintansa tuossa vuodenvaihteessa ja se on tietysti herättänyt kuntalaisissa paljon huolta ja siihen on koko viime vuosi tai toki pitempään valmistauduttu, mutta viime vuoden puolella erityisesti. Ja nyt sitten kysytäänkin terveyskeskuspalveluista, terveysaseman vuodepaikoista, laboratoriopalveluista reuna-alueilla, miten tämä hyvinvointialueen aloittaminen nyt vaikuttaa ja voiko kunta jotenkin nyt vaikuttaa näihin palveluihin, miten niitä Iissä tarjotaan? Joo, tämä on mielenkiintoinen kysymys, että on vähän mulla on semmoinen viharakkaussuhde tähän koko hyvinvointialueuudistukseen, jonka on välillä ollut vetämässä sitä ja välillä kritisoimassa sitä. Ja nyt on ehkä taas sillä seurantapuolella ja myöskin pyritään vaikuttaa niihin asioihin, mihin vaikuttaa. Mutta ihan ensimmäiseksi on hyvä niin kuin oikeasti ymmärtää se, että kun hyvinvointialueet vuodenvaihteessa syntyi, niin kunnat eivät suoranaisesti ole enää niin kuin missään suorassa vaikuttamissuhteessa siihen hyvinvointialueeseen ja sen palveluihin. Eli se on niin kuin se hyvinvointialueen hallitus ja valtuusto, jotka tekee päätökset sen eestä. Me voidaan täältä kyllä ja toki kommentoidaan ja pyritään tuomaan niitä meidän tarpeita ja myöskin niitä vaikutuksia tietyissä ratkaisuissa niin sinne mahdollisesti kuultavaksi ja sanotaanko, että kohtuullisen aktiivista ja välillä vähän rapsakkaakin on se palaute, mitä me ollaan sinne päin annettu. Mutta täytyy niinku tietenkin antaa myöskin noin isolle uudistukselle aikansa, ennen kuin ne saa niinku palikat kohdalleen, niin siinä varmasti menee omaa aikansa. Ja on tosi harmillista, että me ei oltu täällä riittävästi hereillä tai osattu tai uskallettu tai nähty sitä arvoa, että miten olisi pitänyt keskittää, että me oltaisiin saatu myöskin sinne aluevaltuustoon porukkaa täältä, koska se on se päätöksiä tekevä elin. Tokikin meillä on varavaltuutettuja ja sitten niin kuin eri näissä lautakunnissa porukkaa, että sitä kautta sitä päätöksentekoon voi vaikuttaa. Mutta se, että minkälaisia ratkaisuja, jos katsoo sitä niin sanottua palvelujen järjestämisohjelmaa, minkä he tekivät, mihin kunnatkin antoivat palautetta, se on, tämä nyt on enemmän henkilökohtainen mielipide, minusta se on kovin keskittävä ja se ei ole ehkä ihan realistinenkaan ajatellen sitä, että siellä on hyviä tavoitteita sen suhteen, että miten pitäisi entistä paremmin niin kuin pystyä kotona pärjäämään esimerkiksi vanhusten ja pystyä sinne hoitoa tuomaan. Mutta jos me katsotaan meidän tämänhetkistä väestörakennetta ja katsotaan meidän tämänhetkistä asuntokantaa ja myöskin niin kuin tämmöisiä mahdollisen yhteisöllisen asumisen kokonaisuuksia, kun niitä ei vielä ole, niin on aika epärealistista odottaa, että yhtäkkiä tämä järjestelmä niin nopeasti muuttuisi kuin mitä siinä oletetaan. Ja se vaikuttaa nyt sitten siihen, että ehkä semmoisia tiettyjä pelkotilojakin on ja nähdään, niin kuin, että no miten tässä nyt yhtäkkiä jos vuodeosastot katoaa ja niin edespäin. Ja toivotaan, että sitä oikeaa järkiäkin löytyy sitten, kun niitä lopullisia päätöksiä tehdään. Enkä mä usko, että Suomessa hyvinvointivaltiossa kukaan jää hoitamatta. Mutta se, että toivoisi, että se aluevaltuutettujen katse on aidosti myöskin sillä reuna-alueilla. Että ei sitä että vaikka se hyvinvointialue, se palvelujen järjestäjä, niin kyllä se on kunnankin kysymys, että miten ne meidän kuntalaiset voi. Ja vaikka se on hyvinvointialueen vastuulla järjestää ne palvelut, niin kyllä se näkyy meidän alueen niin kuin ihmisten hyvinvoinnissa ja palvelujen saatavuudessa, jos siellä tehdään huonoja ratkaisuja. Ja se on hyvinvointikysymys ja se on myöskin elinvoimakysymys sitten loppupelissä. Eli jos ei ole palveluja, niin kyllä se silloin myöskin niin kuin kuuluu, ja se kuuluu myös meille tuonne kunnantalolle ja se kuuluu meidän päättäjille. Ja se kuuluu täällä sitten ehkä Jäppisen baarissakin, jos hommat ei toimi. Mutta sitä palautetta on hyvä antaa, ja sitä palautetta on hyvä antaa myöskin niille aluevaltuutetuille, että sieltä jalkauduttaisiin ja nähtäisiin se, että meillä on kuitenkin pitkiä välimatkoja, niin ei ole järkevää, että semmoinen jokapäiväiset palvelut, niin ne karkaa liian kauas. Mä vähän pelkään näissä erilaisissa laboratorioratkaisuissa ja muissa, että kun niitä lähdetään optimoimaan ja siihen liittyy tietyt hankintalain kysymykset ja muutkin, niin että ne pienet, jotka on niinku tavallaan ollut aika helppoja lähestyä eri puolilla maakuntaa, niin ne näytteidenottopaikat pikkusen karkaa turhan kauas. Mutta toivotaan, että tosiaan ennen kuin viimeisiä ratkaisuja tehdään, niin sitten
kuitenkin löytyisi ainakin sitä ajallista jännettä tehdä niitä rajuja ratkaisuja. Kiitos Marjukka. Nyt sitten viimeinen kysymys näistä ennakkoon lähetetyistä ja sitten sen jälkeen voidaan mennä teidän yleisön kysymyksiin. Mä luen tämän kysymyksen suoraan. Mitä kunta on tehnyt kautta aikoo tehdä hylkeille? Hyljekarjottimet kattavat vain osan joesta, niitä tarvitaan lisää. Voiko kunta olla yhteydessä ely-keskukseen ja vaikuttaa asiaan sitä kautta? Ammattikalastajat keräävät pyyntinsä pois, elinkeino ei kannata. Kalastusmatkailu vähenee ja kuntalaisten virkistyskalastus muuttuu verkon kunnostustouhuiluun. No niin, tämä on myös sitä paikkakunnan niitä akuutteja kysymyksiä ja se, että mitä kunta voi siihen tehdä, niin kunta on kyllä antanut palautetta niin sinne ely-keskukseen kuin sitten myöskin ministeriöön sekä virallista kautta että myöskin niin sanotusti epävirallista kautta ja myöskin tämmöisissä käytäväkeskusteluissa viimeksi tuonne ministeriön vaikutusvaltaisiin ihmisiin, niin olisikohan viikko sitten vähän niin kuin muissa yhteyksissä. Ja onhan se niin kuin hurjaa, että ensinnä meillä on tietyt kiintiöt ja toisaalta joki on padottu ja sitten ne hylkeet syö tuossa joen tai voimala vieressä kivillä, niin ne kalat, mitkä pitäisi oikeasti sitten löytyä jonnekin ihan muualle. Ja hylkeiden määrä on lisääntynyt, että se pystyy niin kuin havainnoimaan ihan kaikkea, että esimerkiksi minun vanhemmilla tai suvulla on mökki tuossa Keskiniemessä, niin ei siellä aikaisemmin ole hylkeitä rantautunut, ei kuolleena eikä elävinä, mutta tälle kesälle niitä on tullut sekä kuolleena että elävinä. Ja kyllähän siinä niin kuin varmaan se, että on tärkeää, että eläimillä on mahdollista pysyä ja tietyllä tapaa suojellaankin, mutta sitten kun tavallaan se luonnon tasapaino järkkyy myöskin toiseen suuntaan liikaa, niin kyllä sille pitäisi uskaltaa tehdäkin jotakin. Ja tuossa yhtä semmoista aika realistista virkamiestä jutuutin, niin hän sanoi sitä, että se ensimmäinen virhe on ollut se, että kun EU-tasolla on kielletty niin kuin hylkeen esimerkiksi syöminen tai se jalostaminen ruuaksi, ja se on sitten tarkoittanut myöskin sitä muun jalostamisen loppumista ja sitten johtanut osittain tähän tilanteeseen, missä ollaan. Kiitos Marjukka. Mutta olisiko teillä nyt Marjukalle kysymyksiä? Heidi voi tuoda teille mikrofonin, niin sitten... No te voitte, voi tulla tännekin. Onko teillä kysymys? Niin tulkaa tähän mikrofoniin sanomaan. Niin. No te voitte, voi tulla tännekin. Onko teillä kysymys? Tulkaa tähän mikrofoniin. No niin, kiitoksia. Maarit Tihinen ja itse edustaa Olhavan seudun kehittämisyhdistystä, mutta Heidi enempi sitten meidän Olhavan seudun vanhempia. Ja kiitos ensinnäkin Marjukalle. Ihana, että olette järjestänyt tämä, olette lähtenyt tulemaan tänne, että saadaan kysyä ja saadaan näin helposti lähestyä. Ja oikeastaan tuossa äsken, kun vastasit tuohon hyvinvointialueen liittyvään kysymykseen, niin jotenkin olisi ollut ihana, kun se olisi koskettanut tätä Iin kunnan ja Iin reuna-alueiden kysymystä ihan samalla tavalla, samassa syvyydessä. Mulla on hirveän pitkä lista, en aio kysyä näitä kaikkia, mä aion Marjukalle jättää tästä muutaman, mutta ihan semmoisia keskeisiä ja nyt oikeasti niin silleen, että mä haluan niin tuoda sitä näkemystä ja huolta ja sitten muutaman kysymyksen liittyen niin tuonne Olhavan seudun ja siellä vanhempien, lasten, koululaisten vanhempien näkökulmasta pyrittäisiin tarkastelemaan tätä asiaa. Eli niin kuin kaikki tiedetään, että toi hallinto-oikeus kumosi yli 3 kuukautta sitten kunnanvaltuuston tekemän päätöksen Olhavan koulun lakkauttamisesta, koska päätös oli hallintolain vastainen, eli yksiselitteisesti laiton. Ja nyt ollaan siis siinä tilanteessa, että koulua ei ole lakkautettu, mutta koulu on suljettu. Ja tämä on yksi asia, mistä haluaisin kysyä, että miksi viranhaltijat ei ole jalkautuneet tuonne Olhavaan keskustelemaan. Tässä en viittaa toissa viikolla olleeseen yleisötilaisuuteen. Viranhaltijoilla oli
ihan niin kuin oikeat pätevät syyt, miksi eivät olleet siellä, mutta tätä jalkautumista ei ole tapahtunut ennen sitä koulun lakkauttamispäätöstä. Silloin marraskuussa 2021 sitä jalkautumista ei tapahtunut sen lakkauttamispäätöksen jälkeen viime keväänä. Eli ei ollut minkäänlaista vanhempainiltaa vanhemmille, että mitä tapahtuu heidän lapsille. Paras niin kuin kuvaus siitä oli, että äiti soittaa Kuivaniemen koulun rehtorille elokuussa, että hän laittoi lapset tuohon taksiin, mutta en tiedä, että mihin kouluun olisi pitänyt laittaa. Eli tämä ei kauhean hyvä ole ollut tämä keskusteluyhteys. Ja sitä jalkauttamista ei ole tapahtunut tämän hallinto-oikeuden lakkauttamispäätöksen kumoamisen jälkeenkään. Eli olhavalaisilta perheiltä ei ole pyydetty anteeksi, että heidän hallintolakihan täydentää perustuslakia, että tätä heidän perusoikeuksia on loukattu itse asiassa. Eli jotenkin niin kuin mä ajattelen silleen, että jos virhe on tapahtunut, niin sehän pitää myöntää ja lähteä miettimään, että miten tästä eteenpäin, eikö niin? Mä uskon, että viranhaltijat ajattelee myös samalla tavalla, mutta sitä ei niin kuin jostakin syystä nyt niin kuin ole haluttu niin kuin nähdä sillä lailla, vaan esimerkiksi mediassa on annettu ymmärtää, että nyt on vain kyse lain erilaisesta tulkinnasta. Ja sitä kautta leimataan niin kuin olhavalaiset jotenkin hankalaksi ja valittajiksi. Mutta mä oon sitä mieltä, että kuntalaisten täytyy aina voida luottaa siihen, että lakia ja hyvää hallintotapaa noudatetaan. Aina. Ja niin kuin erityisesti tämmöisessä tapauksessa, missä sitten kyse on lapsiin kohdistuvista päätöksistä, joiden seuraukset on hyvin vaikeat siellä alueella ja heijastuvat koko alueen elinvoimaisuuteen. Eli sen haluaisin tietää, että millä aikataululla, missä ajassa tullaan kertomaan vanhemmille, että miten tässä edetään tällä hetkellä. Eli koska nytten Olhavan koulua ei ole lakkautettu, Olhavan koulu on sulettu, mutta lapset kulkevat koulussa Kuivaniemellä. Koska, tämä on nyt lautakunnan tuosta esittelytekstistä, koska opetus on tarkoituksenmukaista ja oppilaiden edun kannalta parasta järjestää olemassa olevalla tavalla, siis tämän kevään loppuun. Mutta kukaan ei käynyt kysymässä lasten vanhemmilta, oppilailta, että mikä on ollut se tarkoituksenmukainen tapa. No, tähänkin on paljon syitä, voidaan luetella miksi, se on ihan hyvä, että nyt ne on tämän kevään. Mutta nyt tällä viikolla, se nyt ehkä saikin tämän vähän kirkkoamaan tämmöisen vähän kriittisenkin kommentin tässä, tai kysymyksen, niin ensi syksynä koulunsa aloittaville olhavalaisille lapsille on tullut tällä viikolla, tai vanhemmille on tullut kirje, jossa lähikouluksi on nimetty Kuivaniemen koulu. Kirje oli päivätty helmikuun alkupuolella 9. päivä, se oli 1,5 viikkoa, mutta jonkun verran tuo AKT-lakko siinä vaikutti, postin kulku. Eli miksi se lapset on laitettu ottopaikaksi Kuivaniemen koulu, vaikka Olhavan koulua ei ole lakkautettu? Miksi kunta käyttäytyy niin kuin hallintolain mukaista päätöstä ei olisi olemassakaan? Missään ei ole päätetty, etteikö Olhavan koulu jatkaisi syksyllä 2023. Mulla on yksi sitten vielä, mutta tämä on niinku semmoinen äärimmäisen tärkeä ja erityisesti kun miettikää sitä vanhempien kannalta, siellä on hirveän paljon kysymyksiä. Joo, jos mä lähden vastaamaan tähän ensinnäkin se, että tietenkin tämä on tosi tärkeä asia ja ymmärrän, että se herättää tunteita ja varmasti kirvoittaa monenlaista mielipidettä ja tietenkin toivoisin, että ehkä jos me keskustellaan pelkästään niin kuin tavallaan yhdestä koulusta, niin sitten keskustellaan sitä siellä koululla ja sen niin kuin tavallaan porukan kanssa ja se hetki niin kuin tulee ja totta kai sen osalta niin kuin tullaan sinne ja tullaan keskustelemaan. Mutta niin kuin tähän kokonaisuuteen, ensinnäkin
kukaan ei lopeta yhtään koulua ilkeyksillään, eikä sitä halua tehdä kukaan, mutta siinä vaiheessa, jos niin kuin lapsien määrä on niin pieni, että sillä ei enää niin kuin pysty pitämään järkevästi myöskään niiden lasten oppimisen näkökulmasta hyvin koulua, niin silloin ollaan valitettavasti tilanteessa, jossa joudutaan kouluverkkoon koskemaan. Ja se on hyvä, että niistä on jonkunnäköiset periaatteet ja myöskin niitä noudatetaan. Se on tietenkin ikävä tässä tilanteessa, että ensin on tehty päätös, joka on repinyt ja myöskin rikkonut ihmisten välejä ja aiheuttanut harmia ja murhetta ja varmasti niin kuin aika paljonkin stressiä. Ja nyt sitten ollaan tilanteessa, jossa kun se koulun käynti siinä koulussa on lakannut ja ainut tavallaan voimassa oleva päätös on oppilaaksi oton päätökset, jotka on sinne Kuivaniemen koululle, niin me ollaan tilanteessa, jossa me revitään uudestaan ne haavat rikki. Ja se ei ole varmaan kenenkään kannalta hyvä asia. Mutta totta on se, että lain mukaan pitää toimia, lain mukaan toimitaan. Ja siinä vaiheessa, kun nämä päätökset on meille tullut tuonne, niin siinä vaiheessa ne on käsitelty myöskin asianmukaisesti ja myöskin pyritty viranomaisten kautta, muiden viranomaisten kauttakin kuulemaan se, että mikä on se tapa, millä tämä tilanne niin kuin saatetaan myöskin lainvoimaiselle tasolle. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, niin kuin me kaikki tiedetään, että se koko prosessi täytyy käydä uudestaan. Ja se me ollaan käynnistetty hyvinkin vilkkaasti sen jälkeen, kun ne päätökset on tullut. Ja lautakunta on sen asian käsitellyt ja pistänyt siihen työryhmän, määritellyt ja myöskin tuonut ja pitää kunnanhallituksen ajan tasalla siitä asiasta. Ja sitä mukaan tällä viikolla, kunhan oli vai ensi viikolla, on lautakunnan seuraava kokous ja sielläkin muun muassa tätä asiaa käsitellään. Ja tullaan myöskin päättämään siitä aikataulusta ja siitä muodosta, millä tapaa vanhempia ja lapsia kuullaan tästä prosessista. Tietenkin se on vähän niin kuin erikoinen tilanne, että ne lapset ovat nyt siellä ryhmäytyneet sinne Kuivaniemelle. Ja nyt kysytään sitten niin kuin myöskin heidän kantaansa tähän asiaan, niin voi aiheuttaa myöskin hämmennystä, joka meidän pitää tietenkin aikuisena pystyä myöskin se hämmennys niin kuin järkevällä tavalla ja lastenmyötäisellä tavalla käsittelemään, eikä ainakaan niin kuin itse aiheuttaa lisää sitä hämmennystä tai turvattomuuden tunnetta. Olhavan lapsiakin oli tuolla Kuivaniemellä ja useampaakin jututi silloin, kun on käynyt siellä viimeksi. Ja sinänsä ainakin heiltä saadun kommenttien mukaan niin ihan hyvin on mennyt ja uusia kavereita on tullut, mikä on tärkeä asia. Mutta tuohon sun kysymykseen, niin prosessi kulkee ihan normaalilla tavalla ja prosessiin kuuluu myöskin kuuleminen. Ja varmaan on niin, että ne, jotka ovat olleet edellistä päätöstä tekemässä, niin varmasti ovat siitä edellisestä prosessista oppineet. Eli kuuleminen tullaan tekemään määrämuotoisesti ja myöskin se tieto, mikä minulla on, niin edellisellä kerrallakin on ollut useampia tilaisuuksia, mutta se mikä siinä on sotkenut myöskin sitä hallinnollista käytännettä on se, että aika viime metreillä on tullut erilaisia vaihtoehtoja ja välttämättä ei ole aina tiedostettu tai myöskään tiedotettu, että mikä on virallinen kuulemistilaisuus, jonka vuoksi sitten myöskin hallinnollisesti tulkitaan sitä asiaa, että vaikka on ollut vuosien kuluessa useampiakin tilaisuuksia, jossa on ollut mahdollisuus antaa tästä asiasta mielipiteitä, niin ne ei ole ollut niin sanottuja virallisia kuulemisia. Ja tähän keskusteluun liittyy ne mielipiteet ja kannanotot, mitä kunta on virallisesti asiasta antanut. Pikkusen jatkan tähän. Joo. Kyllä joo, ehdottomasti en aio varastaa showta. Siihen voi sanoa, että yhtään kuulemistilaisuutta, yhtään kunnan järjestämää tilaisuutta ei ennen valtuuston päätöstä ollut Olhavassa. Et se on ihan selvä. Olhavan seudun kehittämisyhdistys on järjestänyt yhden tilaisuuden, johon kutsuttiin kyllä virkamiehiä, mutta siihen ei tullut. Mutta sitä on opittu ja se pitää oppia, se on juuri se oikea tapa. Mutta mennäänpä tähän sitten. Tämä tilanne, joka nyt on, johon minä en saanut vieläkään aikataulua, eikä saanut ne lasten vanhemmat, niin on hankala. Tähän kun näitä asioita ei ole kauhean hyvin valmisteltu silloin ensimmäisellä kierroksellakaan, niin liittyy muun muassa nämä esioppilaiden kuljetusten järjestämisasia, josta Marjukalla on hyvin tietoa siitä, että siitä on kuntalaisaloite tehty 6 kuukautta sitten. Jostakin syystä sitä ei löytynyt Inkunnan web-sivulta, johon yleensä kuntalaisaloitteet kaikki laitetaan. Mutta se kuntalaisaloite on laitettu, mulla se on mukanakin tässä, ja se löytyy kyllä itse asiassa, lautakunta on sen käsitellyt syyskuussa.
Siinä on tuotu esille monta epäkohtaa juuri siitä syystä, että nyt kun nämä esikoululaiset, jos ne kulkee siellä Kuivaniemen koululla ja ne tarvitsee varhaiskasvatuksen palveluja, niin ne ei mahu siihen Kuivaniemen päiväkotiin, mutta he eivät kuitenkaan saa myöskään kuljetusta Olhavan Tenavatuppaan, johon ne mahtuisi. Eli aikaisemminhan se oli helppo, kun ne oli siinä Tenavatuolla ja sitten ne meni kouluun siihen Olhavaan ja tuli takaisin. Jotenka vanhemmille on annettu vaihtoehto, että voi laittaa iltapäiväkerhoon, jolloin pitää itse kuljettaa, plus että kustannukset ovat korkeammat kuin jos olisi varhaiskasvatuksen piirissä se lapsi. Tai sitten yksi vaihtoehto on tuoda tänne Iihin Haminalle. Eli se siitä ryhmäytymisestä sitten. Olhavalainen lapsi on siellä Olhavan päiväkodissa, heitetään Haminalle esikouluun, Kuivaniemelle kouluun. No, tässä lautakunta oli käsitellyt sen päätöksen tämän valtuustoaloitteen ja oli, että talousarvion 2023 yhteydessä tähän jotenkin tulisi tarkennusta. Tästä ei ole tullut tietoja kyllä sitten vanhemmille, että mikä se tilanne on. Et siihen niin kans kauheasti toivottaisiin niin vastauksia. Nämä kaikki asiathan olisi tullut ilmi, jos silloin 1,5 vuotta sitten olisi tehty lapsivaikutusten arviointi, katsottu, että mitä se merkitsee sen lapsen kannalta tämä päätös, joka on itse asiassa lapsivaikutusten arviointikin on niin kuin tuossa Marjukka sanoikin, että nyt hoidetaan asia kunnolla, koska niin lapsivaikutusten arviointi on yksi sellainen asia, mikä on tehtävä. Siihenhän oli myös valituksessa, mutta toi hallinto-oikeus ei enää ei ottanut siihen aikaa. Minäpä kommentoin tähän kysyä, että millä aikataululla tähän kuntalaisaloitteeseen vastataan? Kuntalaisaloitteeseen siihen, mikä on lautakunnan kautta tullut, niin siihen on lautakunta vastannut ja käsitellyt sen myöskin. Eli sitä kautta, niin kun olette itse sen löytänytkin sieltä, niin siellä on juttu se. Ja tässä nyt katsotaan kaikkinensa tätä kokonaisuutta, että miten se nyt tämän kevään aikana pyörii tässä loppujen lopuksi. Ja niin kuin teille on useimmille sekä yksittäisille vanhemmille että sitten kokonaisuutena lautakunta vastannut ja useampi meistä viranhaltijoista vastannut, niin kyllä meidän pitää pystyä niin kuin tekemään semmoiset kestävät ratkaisut, että myöskin niin kuin kaikkia, että niin kuin tietää, niin me ei voida yhteen päähän kuntaa tehdä semmoista ratkaisua, että kesken päiväkodin päivän me kuskataan sieltä lapsia toiseen paikkaan esikouluun ja sitten taas takaisin, koska silloin meidän pitää tehdä myöskin muiden kanssa se sama juttu. Eli meillä on tehty tietyt linjaukset siellä lautakuntatasolla, että niissä paikoissa, missä on kokopäiväistä päivähoitoa, niin niihin on keskitetty näitä esikouluoppilaita tai esikoululapsia, ja he sitten ovat siellä koko päivän. Että meidän täytyy pystyä myöskin katsomaan, että vaikka meillä on pitkiä välimatkoja, ja totta kai se Olhavassa tuntuu nyt, koska nämä ratkaisut on tehty nyt, niin se sama tilanne on periaatteessa Ojakylässä tai jossakin muuallakin tuolla, ja Jakkokylässä ja niin edespäin. Eli niin kuin, me ei voida yhdessä päin kuntaa lähteä toisenlaisiin ratkaisuihin kuin toisessa päin kuntaa, koska se myöskin sitten sen tasapuolisen kohtelun näkökulmasta vaikuttaa sitten siihen koko kokonaisuuteen. Eli meillä on varmasti useampiakin, ja tiedetään, että on useampiakin, että haluttaisiin esimerkiksi, että kun tiedetään, että mennään Haminan kouluun vaikka, niin haluttaisikin lähteä nyt niin, että tehdään tämä, mennään esikouluun tuonne ja kuitenkin ollaan päiväkodissa jossakin toisessa paikassa. Niin tämä aiheuttaa semmoisen rumban, kun meidän täytyy kuitenkin kohdella kaikkia tasapuolisesti, niin kuin lainkin näkökulmasta, että me ei voida lähteä räätälöimään niin kuin semmoisia perusteetta niin kuin yksilökohtaisesti jokaista ratkaisua. Ja tämä on meille kaikille varmaan niin kuin hyvinkin selvä, vaikka se inhimillisellä tasolla voi tuntua tyhmältä ja myöskin epäreilulta ja epäoikeudenmukaiselta ja hankalalta. Mutta meidän on pakko niin kuin tehdä semmoisia ratkaisuja, jotka on kestäviä myöskin jatkoa ajatellen. Ja epäoikeudenmukaiselta ja hankalalta. Mutta meidän on pakko niin kuin tehdä sellaisia ratkaisuja, jotka on kestäviä myöskin jatkoa ajatellen. Kiitos Marjukka. Ja kiitos kysyjille. Kari, nyt mä kysyn sulta, että mitä tehdään striimauksen kanssa? Tässä meni, nyt ollaan
Joo, otetaan ainakin yksi kysymys, joka vielä striimataan, ja sitten katsotaan, että jaksaako Marjukka vielä kuinka moneen vastata. Miten hän on varautunut. Kyllä mä jaksan. Hyvä. Eli nyt olisiko muita kysymyksiä, tai toki voi kommentoida näitä aikaisempiakin kysymyksiä. Voi tulla tänne kysymään tai välittää kysymyksen tuonne Heidille ihan miten vaan. Toki voi kommentoida näitä aikaisempiakin kysymyksiä. Voi tulla tänne kysymään tai välittää kysymyksen tuonne Heidille ihan miten vaan. Eli kommentoitiin tosiaan tuulimyllyjä ja haluatko Marjukka referoida? Joo, herra sieltä kysyy pöydästä sitä, että kuinka paljon tuulimyllyjä kertoi oman kantansa, ei pitäisi enempää rakentaa, ja myöskin se, että miten pystytään niin kuin metsätaloutta tekemään, jos tulee liian paljon tuulivoimaa, ja onko se pois sitten niistä tuloista. No ensinnäkin tiettyjen laskelmien mukaan näillä leveyksillä se on tuottoisinta, jos verrataan, että tehdäänkö metsähoidollisia toimenpiteitä jossakin tietyllä alueella vai laitetaanko sinne tuulivoimaa, niin se tuulivoima niin kuin tuottaa sille maanomistajalle enemmän. Tämä on laskennallinen asia ja ottamatta kantaa siihen, että onko se hyvä vai huono ratkaisu. Se, mikä on tärkeää, minkä sanoin tuossa aikaisemmin, joku tuulivoimasta puhuttiin, että me mietitään, että mihin päin me sitä tuulivoimaa laitetaan, ja silloin kun laitetaan, niin laitetaan riittävästi sinne, eikä ripotella ihan koko kuntaa täyteen niitä. Ja näihin niin kuin sijoittumiskysymyksiin, nyt on useamman vuoden ollut jo vireillä, ja toivottavasti saadaan tälle keväälle ja viimeistään syksyllä päätöksentekoon se meidän strateginen yleiskaava, eli se, missä niin kuin katsotaan myöskin sitä, että mitä tehdään missäkin päin kuntaa, ja osittain tuo maakuntavaihekaava, joka on aika pitkälti energia- ja tuulivoimaankin keskittyvä, niin ottaa jo kantaa siihen, että miten koko maakunnassa, missä on ne mahdolliset tuulivoima-alueet ja missä taas on ne ei-alueet. Eli että saadaan myöskin linjattua sitä, että missä on tuulivoimaa ja missä ei. Tietenkin se on myöskin sitten metsäomistajien kysymys, että kyllähän meillä on aika paljon metsäomistajia, jotka toivovat, että sitä tuulivoimaa tulee sinne omalle alueelleen, juuri tämän tuottojen takia. Mutta sitten meillä on myöskin hyvin herkkää aluetta liittyen virkistyskäyttöön, ja liittyen myöskin niin kuin muihin luontoarvoihin ja muihin, jotka on syytä pitää vapaana tuulivoimasta. Ja tässä niin kuin tavallaan sovittelussa niin sen strategisen yleiskaavan lopulliset linjaukset, jotka tulee sitten myöskin tuonne päätöksentekoon, niin on merkittäviä. Ja kunta tietenkin, niin kun kaavamonopoli on meillä, niin viime kädessä sitten kunta ja kunnan päättäjät päättää sen, että tuleeko tuulivoimaa johonkin vai ei. Kiitos Marjukka. Kiitos. Voit tulla tietysti tännekin, jos et. Joo, no niin. Kiitos. Voit tulla tietysti tännekin, jos et. Mitä haittoja luonnolle? Onko mitään käsitystä? On käsitystä ja on myöskin velvoitteita niille, jotka niitä on rakentanut, niin sitten myöskin siinä purkuvaiheessa niitä, että miten ne sieltä kerätään luonnosta pois ja mitä niille tehdään, vai onko ne semmoisia paikkoja, että sitten mahdollisesti myöskin elinkaarensa päässä olevat tuulimyllyt vaihdetaan uusiin. Näistähän on tietenkin Suomessakin on jonkun verran jo kokemusta niissä paikoissa, joissa on ensimmäisenä rakennettu näitä tuulimyllyjä, ja sitten Euroopassa on Keski-Euroopassa, jossa on ollut tosi pitkään, niin jo pitkältä aikajänteeltä tietoa siitä. Ja tuossa äsken mainitsinkin, että se mitä on porisuttanut tuolla Itävalta-Saksa päässä, jossa on aika paljonkin ollut tätä tuulivoimaa, niin siellä on
on sekä niin kuin muokattu, että on tullut uusia tuulimyllyjä niiden vanhojen tilalle, kun on tullut elinkaarensa päähän. Paljon on erilaisia tällä hetkellä toimenpiteitä sen osalta, että miten niitä jatkohyödynnetään, niitä materiaaleja, ja miten jatkossa tehdään semmoista materiaalista ne tuulimyllyt, että ne pystytään myöskin kierrättämään ne materiaalit. Ja se on tärkeä asia ja osa tätä kokonaisuutta. Mutta osittain niitä tuolla, missä on ollut paljon ja pitkään tuulimyllyjä, niin sitten ikään kuin niitä elinkaarensa loppupäässä olevia, niin sitten uusio käytetään niin kuin pienemmässä energiatuotannossa, eli esimerkiksi maatiloilla. Se ei ole varmaan ollenkaan huono ratkaisu, mutta tärkeintä on se, että niin tietenkin niissä vanhoissa sopimuksissa kuin varsinkin uusissa sopimuksissa on määritelty se, että kuka huolehtii, mitä huolehtii, mitkä on ne korvaukset ja niin edespäin. Ja kyllä niissä meidän vanhoissakin sopimuksissa on näitä asioita otettu huomioon, ainakin siitä mittakaavasta, mitä silloin kun ne on tehty, niin on pystytty ottamaan. Mutta asia kehittyy koko ajan ja ei ne tuulimyllyjen omistajat tai se sähkön tuottajat, niin ei heilläkään ole tänä päivänä varaa olla vastuuttomia. On ollut ihan mielenkiintoista nähdä myöskin se, että jos jossakin vaiheessa oli vähän semmoinen, että kotimaiset kävi hakkimassa niitä maita ja tekemässä ne sopimukset, ja sitten tuli joku ulkomainen tuulivoimayhtiö, joka sitten loppujen lopuksi teki sen loppurakentamisen ja hyötyy niistä energioista, niin nyt on myöskin ollut ihan meidänkin alueella toiseenkin suuntaan sitä liikettä. Eli että suomalaiset sijoittajat on ostanut ulkomaalaisilta nyt näitä hankkeita tietyssä vaiheessa ja sitten haluaa tuottaa sitä sähköä sitä kautta. Ja mä toivoisin kyllä, että meidän oma energiayhtiökin olisi näissä aktiivinen, kun meillä kerran näitä tuulimyllyjä täällä on. Kiitos Marjukka. Tehdään niin, että otetaan vielä, jos on vielä kysymyksiä, niin se vielä striimataan, mutta sitten lopetellaan etätapahtumaa ja sen jälkeen voi tänne toki jäädä ja jututtaa Marjukkaa, mikäli hänellä on aikaa. Mutta olisiko vielä kysymyksiä? Kysyttiin, onko kuntaan Tervetuloa tulossa... vaan, tämä on ihan avoin tilaisuus. Joo, tervetuloa. Eli kysyttiin, onko kuntaan tulossa kaivostoiminta? Joo, sehän ei ole mikään salaisuus, että ainakin tuolla Olhavan suunnassa on pitkään jo tehty tietynlaisia koekaivauksia ja ei ne nyt tässä hetkessä ole se enempää realisoitumassa kuin mitä aikaisemminkaan. Mutta että kyllä siellä niin kuin koekaivetaan ja katsotaan, että mitä siellä on ja tokikin niitä on tietenkin samantyyppisiä koekaivauksia menossa ympäri Suomen. Mutta jos siellä lähtee realisoitumaan jotakin, niin niissäkin on ihan määrämuotoisetkin asiat ja kaikkien edun mukaista on, että niistä asioista sitten julkisesti myöskin puhutaan ja kerrotaan. Kiitoksia. No kunta ei sinänsä kuulu myöskin tietenkin osittain vähän siihen strategiseen yleiskaavaan, että millä alueella tehdään mitäkin. Että siellä voidaan näitä asioita määritellä ja ei kunnalla siihen, kun ei ole semmoista aktiivista tällä hetkellä olevaa kokonaisuutta, niin ei kunta ole siihen ottanut kantaa. Ja sitten taas se valtaus ja tuommoisen kaivosten, koekaivosten tekeminen ja muu, niin se menee vähän toisenlaisen lainsäädännön piirissä, että suoraan me ei tavallaan kaavoituksen kautta siihen sinänsä voida vaikuttaa, mutta kyllä sitten siinä vaiheessa, kun lähtee realisoitumaan, niin meillä on tietyt mahdollisuudet siellä vaikuttaa. Kiitoksia. Nyt sitten vielä Marjukka viimeinen kysymys, mikä tuli ennakkoon kuntalaisilta, ja se oli, että tiedätkö seuraavat lottonumerot? Jos tietäisin, niin en varmaan olisi kunnanjohtaja. Selvä. Kiitoksia tästä ja kiitos tosi paljon kysyjille ja teille yleisölle ja Marjukalle, että tulit paikalle ja myös vielä kerran Tuulalle, että saatiin järjestää tämä tapahtuma täällä. Ja kiitos etäyleisölle, että olette olleet mukana ja kuunnelleet. Itse asiassa mä en ole kysynyt, että onko siellä kysymyksiä siellä etäyhteyksien päässä. Hyvä, ei ole kysymyksiä, mutta seuraava tapahtuma meillä on sitten tuolla Kuivaniemellä Nelosparkissa maaliskuun loppupuolella ja sekin striimataan sitten, tai sitten voi tulla paikan päälle ja siellä on yhdyskuntajohtaja Eelis Rankka sitten haastateltavana ja Eelikselle sitten varmaan valmistellaan kysymyksiä, jotka enemmän hänen toimialansa
liittyy? Saattaapa joihinkin tieasioihin liittyä niitä kysymyksiä. Yleensä tulee myöskin tuolta kunnanjohtajalle. Tänään on viimeksi aurausasioita puitu tuolla puhelimitse. Kyllä, siellä on Eelikselle jo valmiina. Viimeksi aurausasioita puitu tuolla puhelimitse. Mutta kiitos kaikille. Heippa!